Elikkä... Tän mä en ehkä aloita vielä, koska täällä ei ole niin paljon ihmisiä. Mä en koskaan tiedä, että milloin pitäisi aloittaa silleen puhua. Koska mä tiedän, että tää on niinku myöhässä. Tai mä näen teidän kommentit silleen myöhemmin. Mut... just in case anyone... and someone in here doesn't know, this whole thing is gonna be in Finnish because I'm answering questions about the show to, you know, in Finnish. Sorry. I promise I'm gonna try to go live maybe next week and speak to all of you, but this is just gonna be in Finnish. Eli moi kaikki, jos täällä on. Ai niin, pääsikö mä katsoa niitä kysymyksiä, vai ei? Jes, pääsen. Jei. Okei, eli mä laitoin siis ton pienen kysymysboksin pari storya sitten, jossa, johon pystyi laittaa kysymyksiä selviytyjistä tästä tokasta jaksosta, joka tuli tänään ulos. 3. jakso on myös ulkona niille, jotka katsoo extran, mikä toi on, plussan kautta, ruutuplussan kautta. Mä aion katsoa se huomenna. Mutta tänään tuli tosiaan jakso 2. Mulla on nyt, mä päätin, että mä tästä lähtien pidän mun aasat huivia tässä mukana. Koska, en mä tiedä, se lisää tähän niinku tunnelmaan. Mut joo, aloitetaan. Mä katson vähän näitä kysymyksiä, mitä tänne on tullut. Ja tosiaan, jos tulee niinku mitään mieleen, niin voi mennä laittaa. Tänne on tullut just nyt aika monta. Niin voi mennä laittaa tonne kysymysboksiin tai sitten ihan vaan kommentoida tässä livessä. Etit kauan turhaan amulettia, okei. Eli tosiaan, jos ette ole vielä kattonut 2. jaksoa, niin ei kannata katsoa tätä. Mutta jos ootte, niin let's get into it. Elikkä Elias siis löysi amuletin. Mä en tosiaan saanut tietää tästä. Moni oli kans kysynyt sitä, että miltä tuntuu, että mulle ei kerrottu, että Elias oli löytänyt se amuletin, kun meillä piti kuitenkin olla liitto. Niin koko ajan, siis musta se oli aika selkeää, että meillä on se 5 liitto. Niitä ei näytetty niin paljon niitä meidän keskusteluja 5 kesken, mutta meillä kuitenkin niitä oli. Elikkä Sara, Karoliina, Elias, minä, Niko. Niin me niinku puhuttiin 5 kesken tosi selkeästi siitä, että me ollaan niinku se 5 liitto. Ja Arttu luuli, että se oli osa semmoista 5 liittoa ja Niko oli pois siitä. Ja Johanna luuli, että se oli liitos meidän kanssa ja bla bla bla. Mut kyllä mulla ja uskoisin, että Nikol kanssa oli vähän, tai ainakin personally mulla oli vähän semmoinen fiilis, että en mä kuitenkaan oo. Tai kyllä se oli aika selkeetä, että Sara, Karoliina ja Elias oli se niinku, niillä oli semmoinen oma liitto ja ne oli valmiit silleen niinku heittää mut esim. Ulos milloin vaan. Ja että ne olisi niinku pysynyt 3 kesken. Niin kyllä mun tuli vähän semmoinen olo, niinku, että no mutta en mä sit viittinyt myöskään lähteä silleen pelaa. Että mä olisin mennyt niinku puhumaan jonkaan silleen, että hei, tehdään me liitto. Koska en mä tiedä, olisiko siitä tullut mitään. Niin sit tossa jaksossa mä olin vieläkin aika hiljainen. Ja silleen, mä olin päättänyt, kun mä lähden tonne, niin mä en oo mikään johtaja, vaan mä vaan niinku pysyn siellä rauhallisena. Ja joo, niin kyllä se oli ehkä vähän ikävän tuntuista, että mulle ei kerrottu siitä amuletista. Mutta mähän en saanut tietää siitä vielä tossa jaksossa. Tai kyllä siinä meni sit hetki, että ne kertoi mulle. Mutta jossain vaiheessa sit sain tietää ja sit se oli vähän semmoinen niinku puukko selkeä, että okei, että nämä on oikeasti niinku pitänyt mua semmosena ulkopuolisena, että vaikka meillä oli se 5 liitto, niin heillä oli sit selkeästi se 3 liitto. Mitäs muuta täällä oli kysytty? Apua, tänne tulee nyt ihan sikana. Keneen luotit saarella eniten tokan jakson aikaan? Mä sanoisin ehkä Eliakseen. Mä ja Elias juteltiin, siis tossa ei näytetä sitä noissa jaksoissa, tai ainakaan tässä 2 ei ole näytetty, mutta me nukuttiin tosi paljon. Me otettiin päikkäreitä tosi paljon. Niin joka päivä silleen 2 tai 3, tai ainakin mä nukuin siellä joku 2 tai 3 tuntia päivässä. Niin sitten aina kun mä heräsin tai ennen kuin menin niinku päikkäreille, niin Elias oli tosi usein siinä laavussa mun kanssa. Ja sitten me niinku puhuttiin kaikesta, en mä tiedä, elämästä. Ja musta tuntuu, että me niinku Elias luotti muuhun tosi paljon, että me oltiin silleen tosi läheisiä, mut apparently not. Mut joo, luotin ehkä Eliakseen eniten. Mä pelkäsin aika paljon Karoliinaa silloin.
Kyllä te nyt näitte tossa, miten se miltä se tuntui heimoneuvostossa. Mua harmitti tosi paljon. Ja mä näin tästä jotain netissä, että joku oli ollut silleen, että hyvä kun juolin tuolla niinku, on silleen, että Johanna sitä, Johanna tätä, ja sit itkee kun se lähtee, mutta kuitenkin meni äänestää. Mitä muuta mä olisin voinut teidän mielestä tehdä? Tai silleen, mä haluan tietää, koska mä mietin sitä, että okei, en mä halua, että Johanna lähtee, mutta mä yritin miettiä silleen loogisesti kanssa, niinku, että mikä on meille joukkueelle parasta. Ja Johanna oli siinä vaiheessa ollut niinku kipeä. Ja sit, en mä tiedä, mä en niinku nähnyt ketään muuta, ketä olisi voinut heittää. Ei tietenkään haluttu niinku äänestää ketään pois. Ja sen huomaa, kun me itketään. Se on toka jakso. Me ollaan oltu siellä 6 päivää ja me kaikki itketään siellä sitä Johannan lähtöä. Mutta Johannasta tuli niinku tosi läheinen aika nopeasti meille. Ja se oli niinku... Se oli tosi hyvä tyyppi. Ja just se, että sillä on niinku sama nimi kuin mun äidillä. Ja sitten tuli vähän semmonen äitihahmo kaikille. Niin harmitti tosi paljon äänestää se pois. Mutta tietenkin niinku... Toi on semmoinen, että siellä joutuu tekemään semmoisia asioita, mitä sä et halua tehdä, jotta sä voit pysyä mukana. Että jos mä olisin yksin lähtenyt äänestämään jotain muuta ihmistä, niin siitä varmaan olisi ollut hyötyä mulle yhtään. Se olisi itse asiassa voinut haitata. Niin päätin sitten äänestää Johannaan kaikkien kanssa. Sori Johanna, jos näet tän joskus. Love you. Sitten täällä kysyttiin niistä vihanneksista tosi paljon. Niin mä siis en syö sipulia ja mä en oikein tykkää kaalista. Ja sit siinä näytettiin ihan vähän sitä, niin ne oli tehnyt joku semmoisen ihmeen kaali-sipuliruuan. Ja vaikka mulla olisi kuinka kova nälkä, niin mä en vaan pysty syömään sipulia ja kaalia paistettua. Mä en pysty. Okei, ehkä jos mä olisin 3 päivää ilman mitään ruokaa, tai silleen se olisi ihan viimeinen, niin ehkä sitten, mutta en mä tiedä. Niin sit kun mä en syönyt sitä, niin mä sain ne tomaatit omakseni. Se oli 3 tomaattia yhteensä, ja mä sain joka ikisen niistä. Niin sit mä pilkoin ne, ja sit mä laitoin niihin, kun meillä on suolaa siellä, niin mä laitoin suolaa. Ja sit mä söin niitä tomaatteja. Tietenkin mä tarjoilin muille kanssa, siinä itse asiassa näkyykin, että muilla on niinku lautasella. Niin sitten silleen, ei mä voida syödä sun tomaatteja, mutta toi nälkä tuolla on ihan hirveä, niin sitten kyllä kaikki sit otti niitä mun tomaatteja kanssa. Mä olin sisällä vähän silleen, oispa kieltäytynyt. Mut joo, söin tomaatit suolan kanssa ja ne maistui niin hyvältä. Mut kun se oli niin pieni palkinto. Tai me luultiin, että sieltä tulisi niinku, että se mitä Juuso näyttää, että se olisi vaan semmoinen pieni näyte siitä, että mitä tulee. Mut ei, se oli se koko palkinto. Me luultiin, että sieltä tulisi vielä ihan sikan lisää, mut ei, se oli se koko juttu. Niin ranskalaiset oli ihan sairaan hyviä. Ne oli niin jotenkin piristi ja ne toi niinku enemmän semmoista energiaa. Mä olin, että okei, jes, että mä oon valmis kisaamaan vielä kovemmin, kun mä oon syönyt ranskalaisia ja tomaattia. Ja bam, sit me hävittiin ja Johanna lähti. Mut joo. Siis se ilahdutti niin paljon, että sai niinku vähän jotain muuta kuin vaan ohraa. Tuliko helposti nälkä? Joo, siis se oli koko ajan nälkä. Mulla oli koko ajan semmonen niinku heikko olo. Tai just silleen, kun oli aloittamassa kisoja. Okei. No mä puhun tästä vielä vähän enemmän tästä niinku korona- ja lääkärijutusta. Mutta ennen jokaista kisaa, niin meillä oli lääkäritarkastukset. Niin sinne tuli lääkärit ja ne mittasi meidän verenpaineen. Ja sit jos jollain oli niinku tosi alhainen verenpaine tai silleen, niin sit me saatiin semmosia niinku pieniä semmosia sokerijuttuja. Ja sit me saadaan vettä siellä koko ajan. Niin meistä kuitenkin pidettiin huolta, ettei me sille niinku pyörtäisi kaiken. Mutta olisi ihan sairaan heikko olo aina ennen kisaa lähtemistä. Sitten jos näki, että siellä on jotain kaivamista just, tai se kisa, mikä meillä oli siinä, mistä me tehtiin sitä palapeliä ja noita, niin mä vaan katoin sitä silleen, että mä en pysty tähän. Se, kun mä olin siinä veneessä moottorina, mä potkin sitä vettä, niin mä oikeasti luulin, että mä en pysty enää kävelemään varmaan viikkoon sen jälkeen. Mun jalat vaan niinku vapisi tälleen, kun mä lähdin siitä. Se oli ihan hirveetä. Ja sitten me hävittiin se kisa, niin olin todella pettynyt itseeni. Ja tuntui tosi pahalta silleen joukkueen puolesta, koska musta tuntui tosi syylliseltä siihen, että me hävittiin, koska mä ja Sara oltiin siellä laittamassa niitä palapelijuttuja. Ja sitten ne niinku välillä ne jäi jumiin ja mä en niinku saanut oikein selvää meidän niinku tiimin niistä ohjeista. Ja sitten se oli vaan tosi sekavaa. Ja en mä tiedä, mä olin vaan niin jotenkin kuollut sen jälkeen ja pettynyt omaan suoritukseen. Mut it's over. Niin, joo.
Tosiaan tosi moni oli kysynyt kans, niinku, että miten korona otettiin huomioon täällä, niin ennen saarelle lähtöä meillä tehtiin kaikki maailman verikokeet, koronatestit. Testattiin kaikki. Itse inhoan verikokeita, niin se ei ollut yhtään hauskaa, mutta tehtiin kaikkea. Sitten mä joudun kanssa semmoiseen pyörään. Mä en nyt muista, mikä sen nimi on, sen testin, mutta siis mä joudun semmoiseen pyörään. Ja sitten mulla laitettiin semmosia johtoja tai semmosia. Vitsi, mä oon huono näissä töissä, mutta joo. Tehtiin kaiken maailman testit. Ja sitten siellä saarella, niin kaikki kameramiehet ja nämä oli eristyksessä, että niillä oli semmoinen oma hotelli ja siellä hotellissa ei saanut olla ketään muuta kuin ne. Ja no tietysti se oli työntekijöitä, mutta niillä oli sitten maskit ja tämmöiset. Mutta oli niinku eristyksessä, että me ei päästy koskaan oikein kontaktiin kenenkään kaa, jolla olisi vaikka voinut olla korona. Ja joka aamu ja ilta meiltä mitattiin kuumeet. Sinne tuli semmoinen vartija ja sitten se piippasi semmoisen koneen kanssa meidän otsaan ja sitten katsoi meidän lämpötilat. Ja silloinhan ne sai tietää siitä, että Johannalla oli tosi paljon kuumetta. Ja ennen kuin me lähdettiin Skabaan, niin Johanna otettiin semmoiseen telttaan. Ja sitten siellä mun mielestä, mä en ole ihan varma, tehtiinkö sillä koronatesti. Aika varma, mutta siis varmistettiin, että sillä ei ole korona ennen kuin se pääsi jatkaa. Ja joo, hän ei päässyt kisaamaan silloin siihen palkintoskabaan meidän kanssa, mutta silti voitettiin ja annoin hänelle tomaattia. Hyhy. Olitko suuri voittaja? Olin, totta kai. Mä siis voitin koko selviytyjät kisan. Ei tarvii enää katsoa kautta. Mä voitin. En aio kertoa. Mutta mä katson mitä muuta täällä on. Näyttikö toisten sotamaalaukset hassuilta? Siis me naurettiin Aasujen saarella. Sitä kun heti ekana päivänä, kun ne vaanit oli tullut sieltä sotamaalaukset naamassa, niin me oltiin silleen okei. Että ne yrittää niinku flexaa sillä, että ne on saanut tulta. Että on nyt niitten semmonen, että haha, me saatiin tulta, kattokaa meidän naamaa. Mut sitten jälkeenpäin, kun ollaan oltu pois saarelta ja me ollaan niinku kysytty niitä, niin ei ne kuulemma edes tehnyt sitä sen takia, että ne vaan niinku laittoi ne, koska se oli niin hauska juttu, ei halunnut mitenkään olla silleen, että meillä on tulta. Mutta me oltiin sitten Aasujen saarella silleen, joo, että ne yritti näyttää, että niillä on tulta, ja ne näytti niin jotenkin. Sitten me vähän naurettiin, niin me oltiin silleen, että joo, että me ei koskaan tulla tekemään noin, että ei koskaan laita mitään meidän naamaan. Me vaan mennään sinne omana itsemme ja näytetään niille, miten tämä asia hoidetaan. Sitten me kuitenkin hävittiin, mutta joo, oli se mun mielestä vähän huvittavaa, kun ne tuli joka päivä sieltä eri maalaukset naamassa. Mulla on kurkussa jotain. Oliko sulla yhtään liittoa kenenkään kanssa? No, mä luulin, että mulla on liitto. Tosi vahva liitto Eliaksen kanssa. Mä luulin, että meidän Elias ollaan silleen samalla aaltopituudella ja meillä on niinku liitto, koska musta tuntuu, että mä luotin siihen tosi paljon ja mä luulin, että se luottaa muhun tosi paljon. Ja sitten mä luulin myös, että minä, Sara, Niko, Karolina ja Elias ollaan se 5 liitto, joka menee sitten finaaliin, mikä toi on yhdistymiseen asti. Mutta sitten nyt kun katson tuota sarjaa, niin selviääkin, että siellä oli semmoinen 3 liitto ja mä olin vaan semmoinen pelinappula niille. Meikkasitko ohjelman kautta metsässä, kun eräjörmä? Siis en meikannut. Ei siellä ollut mitään, minkä kanssa meikata. Ainoa mitä mä tein oli se, että mä vähän kyselin ihmisiltä välillä, että oliks mulla jotain naamassa, koska ethän sä näe siellä mitään, niin sitten, no, mä aina pesin tietty naamaa ja silleen, ja sitten yritin jotenkin laittaa hiukset vähän eri tavalla joka päivä, että olisi niinku jotain. Sitten kun meillä oli kanssa tosi paljon aikaa siellä, niin sitten mä yritin aina keksiä jotain hauskaa, mitä tehdä hiusten kanssa, mut en meikannut, ja en mä oikein niinku miettinyt mun ulkonäköä siellä. Mä mietin vasta, että mä haluan päästä loppuun asti ja voittaa. Joku oli kans kysynyt sitä, että oliks mulla niinku tosi kylmä. Tai tuntuuko musta, että mulla oli kylmempi kuin kaikilla muilla, koska mulla oli aina pitkät vaatteet päällä, kun muilla oli, jos mulla oli jotkut sortsit. Niin siis kaikilla oli kylmä, kun tultiin niihin kisoihin, niin ennen kuin me aloitettiin niinku esim. Ne haastattelut, jotka on ennen Skaboja, niin kaikki oli sille niin sen takia mä pidin niitä vaatteita. Koska mä en niinku välittänyt siitä, vaikka ne kastuisi, koska mä olin silleen, että joo, mä voin laittaa ne kuivua ja sitten mennä niinku makuuksiin sisään vaan. Mutta sitten kaikki oli silleen, että en halua niinku kastaa vaatteita ja että on helpompi kisata niinku vähemmissä vaatteissa. Mutta mä en kestänyt sitä kylmyyttä, niin mä olin silleen, että ei, että mä mieluummin yritän pysyä mahdollisimman lämpimänä
kun se, että mä oon siellä silleen, kun Juuso kysyy mut jotain. Niin se kaikilla oli kylmä, mutta kyllä musta tuntuu, tai mun mielestä ehkä mulle ja Saralla oli eniten kylmä. Me molemmat aina täristiin siellä ihan sikana, mutta Sara on ihan hullummin mies ja silti meni silleen jossain sportti niinku tommosessa topissa ja shortseissa kisaamaan. Hullumimmi. Mut joo, katsotaan jos me löydän vielä jotain muuta täältä. Mä oon varmaan käynyt aika paljon läpi kaikki. Ärsyttikö, kun toinen joukkue haukkui teidän joukkuetta? Mä en oikein välittänyt siitä niin paljon. Musta se oli vähän lapsellista. Tai silleen just kun väliin sieltä niinku huudettiin jotain semmoista ihan tyhmää, niin musta se oli vaan jotenkin vähän lapsellista. Mutta selkeästi se ärsytti niinku jotain tiettyjä ihmisiä. Tai niinku huomasi, että oli semmoisia ihmisiä, jotka vähän silleen niinku törmäs. Tai en tiedä mitä sanotaan. Mutta itse ei oikein haitannut. Itse asiassa mä niinku tykkäsin siitä, että me nähtiin niitä toisia kanssa. Sitten mä yritin aina just silleen niinku moikata niitä ja olla silleen koska mä tiesin, että jos mä pääsen yhdistymiseen, niin mä varmasti, tai jos esim. Sekoitetaan niinku ihmisiä, niin mä varmasti tuun joutuu olemaan myös muutaman ihmisen kanssa niinku siitä tiimistä. Niin en mä halunnut, että mulla olisi niinku huonot välit niitten kanssa ennen kuin ne olisi päässyt tutustumaan muhun. Niin mä yritin sitä aina olla silleen peace and love. Mutta tietty oli hauska välillä heittää. Ja siis esim. Se, oliko se ekas jaksossa vai tokas? No mut se tehtävä, missä me roikuttiin niissä seinissä, jotka sitten meni tälleen, niin mähän on jossain vaiheessa silleen Kertulle tai jotain. Niin se oli ihan vaan läppää koko ajan, tai ainakin mun ja niinku Kertun kesken, ja mun ja melkein kaikkien kesken. Että oli vähän semmoista, että mutta ei koskaan niinku, en mä oikeasti koskaan esim. Haukkonut tai sanonut mitään kenellekään silleen, että mä olisin tarkoittanut sitä. Enkä muutakaan varmaan sanonut. Apua, täällä on kysymyksiä 3. jaksosta. Mä en ole vielä kattonut sitä. Tänne tuli tosi paljon kysymyksiä ja hyviä. Kenen teidän heimosta luotit eniten? No tämän mä vastasinkin jo. Mä sanoin, että Elias. Kauheasti kiinnostaa, että pesettekö omat vaatteet ja kaikki tarvikkeet siellä? Kyllä. Siis se vesi oli tosi kylmää, mutta yritettiin aina, tai silleen just, jos oli vesitehtävä, niin sitten ennen kuin lähdettiin sieltä paikasta ja joku vaate oli esim. Kastunut, niin sitten kastettiin se kokonaan siinä vedessä. Tai sitten se oli vaan helpompi niinku kastaa se jo. Mutta siis ei siellä saanut oikeasti mitään puhtaaksi, koska ei ollut saippua ja silleen. Ja sitten me oltiin kuitenkin totuttu siihen hajuun, niin sitä ei haistanut niin paljon. Mutta sitten kun mä pääsin kotiin ja mulla oli se mun rinkka, missä oli kaikki mun kamat, niin siitä rinkasta ei ole vieläkään lähtenyt se haju pois, se ei vaan lähe. Sitten mä olin ostanut takin sinne, mä olin silleen, että ei mä ostan tämän takin, että mä voin käyttää tätä sitten myöhemminkin. En ole käyttänyt kertaakaan. Siitä ei lähe se haju pois. Mä en tiedä mitä tehdä, mä oon pessy varmaan 6 kertaa. Ja siis niinku pesukoneessa ja käsin ja ei lähe, vaikka sitä kuinka paljon niinku tuulettaisi tuolla ei lähe, se haju ei lähe. Niin mä en voi kuvitella esim. Niinku niitten ne, jotka haastatteli meitä tai ne kameramiehet sille, jotka on joutunut pyöriä siinä meidän vieressä, niin me ei voi kuvitella, että kuinka pahan hajuisia me ollaan oltu niille. Koska jos se haju ei oikeasti lähde pois mun rinkasta, mä oon pessyt sen 6 kertaa, niin miettikää kuinka pahalta me haistiin hyettä. Mut joo, meillä oli siellä pyykkinarut ja sitten me yritettiin aina vedessä vähän niinku pestä juttuja. Varsinkin paitoja, että niistä lähti silleen kainaloa just haju. Vaihteliko sää paljon? Joo, siis välillä oli silleen, että herättiin ja sato. Ja sitten keskellä päivää olikin aurinkoa. Sitten meni 5 minuuttia, aurinko meni pilveen ja sato uudestaan. Itse asiassa se eka päivä, just kun tultiin, niin siellä sato välivettä silleen ihan suoraan naamaa päin. Ja sitten kun me päästiin sinne meidän saarelle, niin siellä paistoikin aurinko. Oliko saaret oikeasti erillisiä? Joo. Ja siis meidän saarihan oli semmoinen pieni kivikasa. Ja sitten Vaanien saari oli semmoinen iso niin kunnon metsä. Ja musta tuntuu, että siellä oli itse asiassa niinku... tai en mä tiedä, siis se näyttää tossa ihan jättiläiseltä. Mutta... mitä mä sanoa? Apua, mulla oli jotain, mitä mä haluaisin sanoa. Niin. Me ollaan siis niinku spekuloitu tämän Selvitäjät porukan kanssa nyt, kun ollaan oltu niinku poissa saarelta. Ja me
meillä tuli semmoinen niinku, tai mä oon ainakin sitä mieltä, että voi olla, että ne vaanit laitettiin tahalleen siihen saareen, missä ne oli, koska siellä oli selkeästi enemmän kaikkia mustikoita ja semmoista. Meidän saarelle ei löytynyt paljon mustikoita. Niitä piti poimia silleen, että sä kävelit 5 metriä ja sitten löysit jonkun yhden pienen puskan, mistä sait 4 mustikkaa, sitten toiset 5 metriä. Se oli ei sieltä löytynyt mitään. Niin mä mietin, että esimerkiksi jos niillä, kun niillä ei ollut tuluksia, niin jos ne olisi ollut siinä meidän saarella, niin ne ei olisi syönyt mitään. Ei sieltä edes löytynyt koivunlehtiä paljon, tai silleen ei siellä ollut mitään. Et ainoa meidän ruoka oli just se, että mitä me saatiin, niin ne ohrat ja jauhot, ja sitten vähän jotain mustikoita ja vadelmia sieltä sun täältä. Mut sitten niillä toisilla, niin niillä oli mustikoita silleen kunnon, niin kuin, että sä menit kyykkyyn vaan yhteen kohtaan, ja sitten sait kokonaisen purkin mustikoita. Niin meillä on semmoinen teoria, että ehkä se tehtiin just niitä, kun niillä ei ollut tuluksia, niin sen takia ne laitettiin sille saarelle. Se meidän saari oli ihan karseasti, siellä oli tosi paljon hämähäkin seittiä kaikkialla. Mä nyt vähänkin kyykkyyn, niin naama oli ihan täynnä hämähäkin seittiä. Se oli hämähäkkisaari. Mutta se auttoi, tai siis mä en ole koskaan oikein tykännyt hämähäkeistä, mutta en mä ole myöskään silleen niinku niin siellä oppii jopa tykkäämään niistä. Mä olin silleen, että sepä hämppis. Mut joo, oisin ehkä toivonut olla siellä Vaanien saarella, se näyttää niin paljon paremmalta. Mut joo, mä lopetan tän tähän. Jos teillä on lisää kysymyksiä, niin mä teen liven ensi lauantaina, jossa puhutaan sitten 3. jaksosta. Oliko teillä hammastahna ja hammasharjat tähän vielä vastaan? Ei ollut. Pestiin hampaita hiilellä tai sitten jollain niinku risuilla ja sillään. Hiili oikeasti auttoi tosi paljon. Se oli vaan tosi pahan makuusta, eli sitten piti ottaa vettä nopeasti ja sylkeä pois. Mut joo, hiilellä niinku pestiin hampaat. Mut joo, kiitos kun katsoitte. Mä tosiaan pistän tän mun IGTV:n talteen, joten jos liityit vähän myöhässä, etkä ehtinyt kuulla kaikkea, don't worry. Sä voit mennä kattoo tän mun IGTV:stä. Ja me nähdään ensi lauantaina. Moikka!